Minä tunnustan sen. Minä nimittäin olen erittäin hyvä hukkaamaan tavaroita. Jos tavaroiden hukkaamisessa järjestettäisiin Suomen mestaruuskisat, niin minä varmaan pääsisin mitallisijoille. Mutta sen verran nöyrä kaveri olen, että tunnustan myös sen, että jos Euroopan mestaruuskisoja järjestetään, niin en kyllä usko pääseväni mitallisijoille hukkaamisen taidossa. Olen kyllä onnistunut kerran hukkaamaan itsenikin. Se vasta oli temppu. Se vasta oli kokemus. Se itseni hukkaaminen tapahtui tuolla Rovaniemellä hillasuolla. Hilloja löytyy kyllä ihan mukavasti, mutta sitten päivän päätteeksi, kun olisi pitänyt lähteä kotiin, niin tajusin, että en minä tiedä, missä minä olen. Enkä minä tiedä, mihin suuntaan pitäisi lähteä. Nyt pitää saada jostakin apuja. Kyllä se oli tiukka paikka nöyrtyä niin pitkälle, että pystyi soittamaan 112 ja sanomaan, että tulkaapa etsimään minut. Minä haluaisin löytää yöksi kotia. Oli se nolo juttu. Mutta toisaalta se oli kaikkein paras. Se, että uskalsin myöntää, että nyt ollaan hukassa. No, hehän löysivät minut. Ja minä löysin yöksi kotiin. Nolottaa vieläkin. No tämä itsensä hukkaaminen tuli mieleen, kun lueskeli aamulla Raamattua Matteuksen evankeliumista. Siellä on Jeesuksen sanat, kun hän sanoo näin, että sillä jokainen anova saa, etsivä löytää ja kolkuttavalle avataan. Siis jokainen etsivä löytää. Tänä syksynä on Suomessa sellainen mediakampanja, jonka otsikkona on, että se löytyy. Se kertoo kristityistä, jotka kertovat omasta elämästään, kuinka he ovat löytäneet suhteen Jumalan kanssa. Miten heistä on tullut uskovia ihmisiä, kristittyjä ihmisiä. Se on suuri kampanja, jossa jaetaan pientä kirjastakin 2,3 miljoonaa Suomen talouteen. Niin se muistaakseni oli 2,3 miljoonaa. Uskonpa, että törmäät tähän kampanjaan tämän syksyn aikana. Niin, mitenkä on sinun laitasi? Oletko hukassa vai tiedätkö tien kotiin, sinne taivaan kotiin? Jos tie taivaan kotiin on kadoksissa ja mietityttää, että miten sinne pääsi, niin nyt pitää lähteä sitten etsimään. Soittaa aivan kuin sinne taivaalliseen 112 ja sanoo, että rakas taivaan isä, auta niin, että minä löytäisin perille sinne sinun kotiisi, taivaaseen, ihan kaikkiseen elämään. Ja kyllä sieltä päin autetaan. Siitä on miljoonia ja miljoonia todistuksia ympäri maailmaa tälläkin hetkellä. Ei muuta kuin löytämisen iloa.